Tervehdys! Kerrankin hyvien uutisten viikko eläkeläisille sekä tuleville että nykyisille. Tulevia eläkeläisiä riemastuttaa tietysti se, että aivan tuoreimpien laskelmien mukaan eläkevakuutusmaksuja ei tarvitse aivan lähivuosina korottaa, sillä eläkejärjestelmä näyttää kiitos hyvien sijoitustuottojen kestävän oikein hyvin myös tulevat eläkeläiset ja nykyeläkeläisiä riemastuttaa tietysti se, että työeläkkeet ovat nousemassa ensi vuoden puolella poikkeuksellisen paljon. Tämänhetkisen laskelman mukaan peräti 6,5%. Ja tämän syypää tai ansio on tietysti kiitos siunatun taitetun indeksin. Nyt tietysti poliitikot varmasti toivoisivat, että vaalien lähestyessä siellä toreilla ja soppatykeillä sankat eläkeläisjoukot rientäisivät suorastaan kiittämään ja kumartamaan tätä taitettua indeksiä. Mutta taitaa olla turha toivo, nimittäin sen verran on propagandamylly tässä viime vuosina jauhanut toiseen suuntaan. Tässä sekopäisessä maailmassa voisi tietysti joku ajatella niinkin, että Venäjä on itse tuhonnut sen Kertšinsalmen sillan, mutta ehkä kuitenkin lähdemme siitä oletuksesta, että asialla oli Ukraina. Tuskinpa Venäjä muuten olisi näitä kostoiskuja ympäri Ukrainaa ja siviilikohteita tässä järjestänyt. Täällä koti-Suomessa on puolestaan vähän niin kuin vedetty hernettä nenään siitä, että Unkarissa ei otettu parlamenttikäsittelyyn opposition ehdotusta Suomen NATO-jäsenyyden ratifioimiseksi. Tässä kohtaa kannattaa kyllä hetki hengittää ihan rauhassa, sillä jos ajatellaan tätä meidän kotoista parlamenttia tässä takana, niin ei meilläkään kyllä eduskunnassa päätöksenteko mene sillä tavoin, että oppositio toisi tuonne saliin jotain esityksiä käsiteltäväksi, vaan kyllä se meilläkin menee niin, että hallitus ne esitykset tekee, joten eiköhän tässä ihan rauhassa odoteta, että Unkarin hallitus saa tämän ratifiointiesityksen sinne parlamenttiin aikaiseksi. No, nyt sitten on Turkki vihjailut, että Suomi voisi kyllä kelvata, mutta Ruotsi ei ehkä niinkään, niin tässä on tietysti kysytty, että mitä me sen Ruotsin kanssa tehdään, jos tuleekin sellainen tilanne eteen, että meidät sinne kelpuutettaisiin ja Ruotsia ei. Tämä tilannehan menee niin, että kun Turkki ja Unkari ratifioivat NATO-jäsenyydet, niin sitten kun ne tallentavat nämä ratifiointiasiakirjat Yhdysvaltain ulkoministeriön säilytykseen, niin asia on periaatteessa Naton puolelta loppuun käsitelty ja siinä kohtaa se tulee uudelleen Suomen eduskunnan käsittelyyn ja silloin tietysti mitataan se, että mitä Ruotsin kanssa tehdään. Tämänhetkinen tahtotila tietysti on, että Ruotsia ei jätetä. Sosiaali- ja terveysministeriön ja median jodiritarit saivat viikolla koko maan hetkeksi sekaisin, nimittäin jos tarkoitus oli kertoa, että tästä edes yli 40-vuotiaiden ei enää tarvitse pitää joditabletteja niin sanottuna kotivarana, niin ehkä tuon päivityksen ajoitus ei nykyisessä maailmantilanteessa mennyt ihan kohdilleen, kun kaiken maailman jodin turvajoukot riensivät heti tyhjentämään apteekit joditableteista ja saattoi siinä joku yli 40-vuotiaankin olla porukassa hamstraamassa. Nyt vaan tietysti herää kysymys, että mihin ihmeeseen katosivat ne joditabletit, jotka ostettiin apteekeista tyhjäksi jo helmikuun lopussa. Nimittäin ei kai kukaan nyt niin hölmö ole, että ihan pahan päivän varalle varoiksi niitä joditabletteja popsii, kun ei kai tässä nyt mitään varsinaista syytä siihen ole ollut. Mene ja tiedä. Mutta joo, on esitetty epäilys, että miehet eivät osaisi kiljua, mikä on tietysti ihan hölmö ajatus, koska jo kansalliskirjailija Aleksis Kivi on tämän
todistanut 7 veljeksessä. Muistattehan, että kiljukoon nyt kaikkein kaula, koska mielin virren laulaa voimalla 7.